Roope Olenius. Sitten. Joo, kyllä. Ota vielä ihan pikku askel taas. Alright. Eikö näy toiselta puolelta? Ei näy toiselta puolelta. Mikki on vähän kuvissa. Tästä ei tuu mitään. No, äänen kasvanut. Ja kameraa. Käy. Unikohtaus 1B. Ja nyt on rauhallista. Ja oleva. Kyrsyähän on siis Nea Viitamäen kirjoittama näytelmä, jonka hän on muistaakseni, kun hän opiskeli teatteri-ilmaisuohjaajaksi, niin lopputyökseen kirjoittanut sillä lailla, voisiko nyt sanoa jopa jossain määrin niin kuin kieliposkella, mutta joka tapauksessa ajatuksena se, että sitä ei välttämättä tulla koskaan esittää missään. Ja sitten se oli Nealla jäänyt tämä teksti pöytälaatikkoon. 2011 mä sain puhelinsoiton, tämmöinen tuntematon numero soittaa. Se oli Nea tosiaan, Neamaisen tyyliin. Ja mä ajattelin, että tämä joku niinku lehtimyyjä, että mä olin ihan niinku sillä asenteella, kunnes hän sanoi, että saako hän kertoa tämän asiansa loppuun, että hän oli nähnyt mut yhdessä kesäteatteriesityksessä ja hän on tekemässä tämmöistä Kyrsyä-nimistä näytelmää, että kiinnostaisiko mua lähteä siihen mukaan tai tulla edes tämmöiseen niinku lukupiiriin lukemaan se näytelmä ääneen. Mulla ei pitänyt koskaan tätä käsikirjoitusta ohjata itse yhtään mihinkään. Ja mä ajattelin vaan, että se on ikään kuin, mä saan siitä opintopisteitä, se on mun projekti ja näin. Mutta sitten me mentiin mieheni Villen kanssa katsomaan yksi kesäteatteriesitys vuonna 2010. Hauhon kesäteatterikohan se olisi ollut ja mä näin sen paikan. Ja sitten mä ajattelin, että jos Kyrsyä joskus tehdään, niin se pitää tehdä tänne. Että tää on se paikka, joka jotenkin, että tässä on kaikki ne elementit ja tässä on kaikki ne jotenkin. Ja siinä oli mukana Miikka J. Anttila ja Helkiön Minna, jotka sitten, mä soitin heille ja kysyin, että haluatteko tulla tähän mukaan. Ja sitten he tavallaan, niin kuin, he toi mukanaan tyyppejä. Mä muistan tämän kyseisen lukupiirin, niin olin kanssa sen lukukerran jälkeen, niin mitä tää on. Et varmaan niin kuin puolet meni sillä lailla ihan niin kuin ohi oman ymmärryksen. Mutta siinä mä ajattelin, että tämä on jotenkin niin outo juttu, että tähän kannattaa lähteä mukaan. No se tuli tosi silleen iholle, koska kun on tommonen melko kauhuteemainen, niin sit kun ollaan ulkona ja kylmässä ja siellä oli niin kuin katsojat vilttien sisällä ja se tuli tosi iholle. Mutta mitä mä muistan, niin se kyllä herätti kohun ja sai lähinnä positiivista kyllä niin kuin palautetta. Varsinkin koska se, kun ihmiset yöllä ajoi sieltä Hauhon pikkuteitä kotiin ja eksy tietenkin siellä, niin Kyrsyältä hän ei pääse pois. Ja joskus ruokakaupassa oli joku silleen, että te ootte Kyrsyältä. Terve ja etukäteen moi. Moi. Tietysti siinä oli uniikkia se, että
kun sitä esitettiin niissä elokuun pimenevissä illoissa ja ne esitykset alkoi muistaakseni tämän kello 23 ja päättyi sitten niin puolen yön jälkeen, että tavallaan samaan aikaan kun se tekstissä juoni tiivistyy, niin samalla niin kuin ulkona alkoi hämärtää ja mennään sitä pimeyttä kohden ja saattoi joku eläin putkahtaa siihen näyttämölle jostain. Tai täysikuu ilmestyä sinne taivaalle, joka oli ihan niin täydellistä. Se oli niin kuin tavallaan uniikkia siinä teatteriesityksessä, mutta mä muistan sanonin Nealle jo silloin, kun sitä tehtiin teatterissa, että jos tästä tehtäisiin elokuva, niin tässä pääsisi elokuvassa, saisi aivan uudet mahdollisuudet. Olisinkaan me voinut U-käännöksenkin tehdä. Hukassa taas. Joku 5 minuuttia on tää prokkis käynnissä meidän osalta ja me ollaan nyt jo eksyksissä. Näyttää auto muutenkin siltä, että on lähes oikeesti reissu. Onko nää kaikki kyrsyä varten sinne? Joo. Okei. Mä oon nukkunut pari tuntia viime yönä. Tänään tultiin tänne myöhässä, kun oli niin kova paniikki. Eilen ei toiminut kamera eka 7 tuntia. Ja sitten me päästiin kuvaan ja sen 11-tuntisen työpäivän jälkeen mä lähdin vielä mainoskuvauksia yöllä Helsinkiin. Niin mulla on semmoinen reipas ja pirteä ja kauhean hyvä olo kehossa. Onneksi on tää maskeera olemassa, niin se on vastaan. Milläs fiiliksillä nyt päivän kuviin? Mitä siellä on odotettavissa? Pitkiä monologeja ja paasaamista. Mutta ihan hyvä fiilis. Nyt kun ollaan tässä, ollaan päästy tänne asti ja meidän kanertoimaan. Enää ei voi mennä kuin paremmin. Se melkein, jos avaat housen, niin tiputan tämän sinne. Tosi karkurin fantasia. Ihan paina. Kameraharjoitus kyllä. Laita vaan niin kiinni, kun se tulee. Pitää tulla vanhalle koululle kuvaa 28. Joo, voidaan treenata. Onko se Jussin paikka nyt toi Otetaan sinne clear? Ei, kun otetaan siitä samasta kohtaa, kun otettiin Jussin kuva äsken. Eli Jussi, annat sekunnin siihen ja sitten astut kuvaan. Ja sitten Irina maa kutsun. Olkaa hyvä. Irina, mä kutsuu. En tiedä. Yritäpä. Ei tää liittyy yhtään mihinkään. Sitähän tässä nyt yritetään selvittää. Sä haluat tietää, mitä mieltä mä oon noista sun production-kosteista. Kyllä. Mun mielestä ne on perseestä. Ja se voi olla just sillä, että niinku, aika harvoinhan me oikeassa elämässä katsotaan tyyppiä tai jäädään niinku kattoon sillä, että niinku, voi olla vähän semmoista, että niinku, oho, ja sitten niinku, prosessoida vähän sitä infoa, mitä on nähnyt. Tämän päivän jälkeen huomenna kuvataan vielä jotain Tampereella. Sitten lähdetään tuottajien kanssa pistää Alastalon sitä kämppää kuntoon ja siellä alkaa maanantai sitten 3 viikonloppuun. Kerätäänkö 6 mennessä pois täältä? No Rovani. Ei päästä. Sykkimus maksimus. Mä otin Roopeen yhteyttä sähköpostilla ja oikeastaan mä otin hänen yhteyttä useammankin kerran. Ja ne ensimmäiseksi, mä en tiedä vastasiko Roope edes mun kaikkiin viesteihin. Ja sitten jos se vastasi, niin se vastasi silleen hyvin lyhyesti ja korrektisti. Ja En mä jaksa heille että kaikki on hyvin. Mun mielestä tää meidän parisuuden on yksi helvetin iso vitsi. Onko tuo oikeasti noin? Sä vois periaatteessa tulla sen kanssa ja sitten niin onks näin. Me otetaan 5 kuvaa. Kyllä siinä on se tossa etuvälissä. – 2011, kun olen saanut ensimmäisen mailin Miikalta. Ja se alkoi about näin, että hei, olen Miikka Anttila,
hämeenlinnalainen tapahtuma-alan yrittäjä. Ja niitä viestejä tuli sitten ehkä muutama siinä vuosien saatossa. Ja en saanut tilaisuutta kautta ei tavattu Miikan kanssa sitten ja ihan heti miten. Ja 2014 jälkeen niin Miikka otti sitten uudestaan yhteyttä. Hän ehdotti sitten, että mennään kahville. Ja kannatti toimia tälle väsytystekniikalla ja pommittaa rohkeasti vaan, koska sainkin sitten kuinka vaan ihmeen kaupalla järjestettyä tapaamisen. Mulla oli itse asiassa 3 tekstiä mukana, mitkä mä ajattelin, että mä esittelen Rootelle, joista yksi oli sitten tämä kyrsyä. Muista kun Miikka sitten alkoi pitchaamaan sitä 3. pinkkaa, mikä hänellä oli siinä. Muista kun siihen luki kyrsyä ja se oli jotenkin nimenäkin jo semmoinen, että okei. Miikka sitten pitchasikin sen asian sillä, että hän on sen verran teitä vakoillut tuolla tieteisverkossa, että olet ollut Bunny the Killer Thingissä mukana ja muuta. Ja mä ajattelin, että okei, jes, nyt jotain semmoista uutta tuulta. Ja jotenkin mulle puhui tosi paljon se Irinan tarina niin kuin itsessään, että miltä tuntuu mennä paikkaan X ja sitten, että sulle ei kertoa koko totuutta ja sitten asiat alkaakin. Se mätä alkaa niin jotenkin yhtäkkiä aukeen sieltä. Ja mulla kesti pitkä aikaa tajuta se Miikka jossain kohtaa sitten, kun oltiin viettää saunailtaan, niin sanoi, että kai sä oot Roope tajunnut, että tämähän on niin maahanmuuttotarina. Niin sit mä jotenkin vaan sitä hiffasin se, että mullehan tää on kotiinpaluutarina. Joo. Lähde pohjoiseen ja sen jälkeen käänny vasemmalle. Että pohjoiseen, joo. Lähde lounaaseen. Vittu. Tää on niin saatana tätä Tamperetta taas. Ajetaan ties mitkä taksikaista, te saatana, ei meillä rumoa niin. Tietäis edes mihin on menossa. No taas tää. Oi. Oi saatana. Nyt oli läheltä piti tilaa. Tää se on. Joo, ei, tuohon nurmikkoon ei saisi jäädä silleen kuvausten rakennetaan mitään auton. Joo. Se on tarkoituksella toi nurmikko pitkä. Tarvii lähtää hoittamaan jakoon. Kerrohan Veero nyt, mistä te olette saanut nämä kaikki kamat? Jeesus. Näitä on kaikkia mummoja ja vaaria ja tätejä ja äitiä ja isien vaatekaapeista, kierrätyskeskusten ilmaispisteistä. Sitten ollaan ostettu muutama kirpparilta. Joo, ota ne ändet pois. Arilta on tullut jonkun museo- ja larppauskerhon kautta, eikö se olekin? Joo, muistaakseni kyllä. Mitäs muuta? Sitten tässä on varmaan omiakin jonkun verran täällä välissä. Mistä? No aika samaan tapaan meillä on niissä ollut myös sponsoreita jonkun verran. Joo. Nyt ollaan saatu sponsoreita niin kuin esimerkiksi Novita on sponsonnut lankaa, koska se tulee olemaan meille juttu tässä. Sitten nämäkin on löydetty kirppareilta ja ihmisten kirjahyllyistä ja mökeiltä, varmaan jostain vanhoista varastoista, kaikkea tommoista vastaista. Miikka, oliko Reginan etsiminen vaikea? Se on varmaan ollut se niinku kaikista oudoin. Variaattiin ja siellä oli yksi kappale. Ja se oli No niin, täydellistä. mahtavaa. Kyllä. Ja hiirikin järjestyi helposti. Niin, meillä on oikein hiiri. Et se on pähkinä taas. Mun elämä on saanut uuden merkityksen, kun mä saan laittua Arin tommoseen duuniin. Se vois Ari olla just semmoista, että siinä tulee reflakohtauksen aikana, että on täällä miehiä, mutta ne on metällä. Eikä se poikkea, että sua ei lasketa mieheksi, niin jotakin vähän tiedä, semmoista vajakka tepastelua ja sitten toi.
Welcome to hell. Tää pitää niinku alkaa, hän tekee liikettä ja sitten rupea tapahtua. Joo. Lappi! 25B! Otto 5! Kuva. Näin. Ja nyt ne saapuu. Olkaa hyvä. Yes, kiitos. Terve. Olemme valjastaneet lapsityövoiman käyttöön. Onko tupsut edistynyt? On. Monta tupsua on tullut tehty? Enää mä en ole vielä tehnyt sitä vielä. Ei se ole ihan valmis vielä, mutta äkempää se tulee valmis kun Ja kuva. Alkaa. Hyvä. Terve ja etukäteen moi. Terve ja etukäteen moi. Perämaki Maija. Kyllä, onpi mukava saada vielä. Ahvenpeli onpi nyt kypsä. No se siinä. Näitä Marjana kyllä voi. Yes, kiitos. Mun mielestä eteenpäin. Ihan mahtavaa. Eteenpäin! Sano mummo lumet! Aini. käy 25G, Otto 1. Mä muistan, että mä sen ekan tapaamisen jälkeen soitin Nealle ja kerroin, että ne taisi innostua tästä kyrsyästä, mikä tuli mullekin vähän yllätyksenä. No Nea oli silleen tuttuun tapaansa silleen, no tietenkin ne innostui kyrsyästä. Mistä muistakaan. Sitten asiat alkaa tapahtua tosi nopealla tahdilla. Lähdettiin ajelemaan Hämeenlinnasta kotiin päin ja puolesvälis matkaa alkoi puhelin piippaa. Sieltä oli tullut, että Nea oli innoissaan ja yhtäkkiä tuli se alkuperäisnäytelmä meille luettavaksi. Ja sitten tykkäsin siitä näytelmätekstistä, mutta jotenkin Miikka oli osannut sen virittää vielä niin paljon siistimmin. Tai muistan vaan sitä, että kun Miikka puhui sitä läpi, niin aivot alkoivat raksuttaa, että joo, että tämä kaikki olisi tehtävissä ja hoidetaan tällä ja tolleen. Ja sitten vähän viikataan tonne suuntaan. Ja Nean kanssa tutustuttiin, se oli vähän jäämeitä alkuun, mutta päästiin kumminkin siihen, että hän antoi luvan mulle lähteä niin kuin värkkäämään jonkinlaista käsikirjoitusta siitä. Ja varmaan se tapaaminen oli sitten semmoinen myös, että me tajuttiin Roope ja Miikan kanssa, että meidän pitää tuottaa tämä keskenään. Ja niin Miikka itse asiassa sitten ehdotti hyvin alkuvaiheessa, että mun pitäisi näytellä Irinaa. Ja sitten Roope oli taas ihan, että Miikan täytyy olla Pertti. Ja Roope sanoi heti alkuun, että mähän muuten ohjaan tämän sitten, jos me lähdetään täältä työstään. Niin se meni aika silleen, että meistä tuli semmoinen kombo tosi nopeasti. Meillä vielä välähti, että me voitaisiin roolittaa Nean mukaan tähän elokuvan kanssa. Että se olisi sitten niin kuin alkuperäisnäytelmän kirjailija sekä yksi näyttelijöistä. Okei, kiitos. Yksi vielä. Ajatukset oli ihan kymppinyt. Veera on niin innoissaan tästä kuvasta, niin on pakko ottaa yksi vielä. Jotenkin ehkä ne sisävalot eli nyt vähän liian vähän. Ihan pikkasen lisää eloa niihin sisävaloihin tässä seuraavassa. Eli ihan pikkasen isompi skaala siihen dimmaukseen. Jes, kiitos. Ja Veera, ole hyvä. Mä muutenkin aukkoa äsken. Yeah. Ja kuvausvalmius. Kuva. Käy. Ja Veera, ole hyvä. Ja Hiski. Ja kuole. Eikö meillä on nyt se? Oh. Joo. Mun mielestä ei tässä. Kiitos Hiski.
Kahden yön tulos. Nyt tuli 2 tosi hyvää. Täällä me vaan ollaan. Muut onkin kaljaa kaivelemassa. Että tulin hakemaan. Ei nää mua kiusata. Julmaa pilaa. Varokaa maantietäkää vaan kiusattu kauppakuski. Tänään tuodaan nämä 2 pöytää tuolla tänne. Tätä mihinkä ne laitetaan. Mä olisin vierekkäin tänne. Ihan nyt Hikinen tuuma. Ja silleen. Olkaa hyvä. Me varmaan aika yhteisvoimin sitten mietittiin tähän tuottajien kesken näyttelijöitä. Meillä oli aika selkeät visiot heti alkuun, että millaisia tyyppejä me voitaisiin ottaa millaisiin rooleihin. Ja aika lailla kaikki päänäyttelijät löytyi läheltä. Kiitosta. Aika niin kuin henkilöt mielessä mä kirjoitin niitä ja myös muokkasin niitä rooleja alkuperäisestä. Sitten se niin kuin semmoisten kahdenkeskisten keskustelujen kautta sitten niiden näyttelijöiden kanssa, joita mä halusin niihin rooleihin, niin sitten muotoutui se käsitys siitä suuremmasta castingista ja sain kaikkiin rooleihin, kenet halusin. Olkaa hiljaa. Se on aika yleistä nykyään. Ei rakkaus lopu, se vaan muuttuu. 2 viimeistä henkilöä, jotka roolitettiin, oli Raakel ja Maija. Raakeli etittiin tosi kauan. Sitten loppuviimeksi saatiin Arja Pekurinen siihen, joka oli ihan loistava siinä roolissa. Ja sitten ei ollut käynyt mielessä siinä kohtaa, että olisi voinut ottaa yhteyttä Riia Kataja. Mutta sitten toi Miikka vihjasi mulle, että kannattaa kysyä, että se on Neijan hyvä ystävä. Hän ei tiedä siitä mitään, Neija ei halunnut ottaa siihen osa-aika-arpaa siihen juttuun. Eli ihan itse jouduin tapastelemaan ympäri kämppää ja jännittää sitä, että minä tässä vastakoulusta valmistunut näyttelijä haluan ohjata elokuvaa. Ja soitin sitten ja Riia oli tosi kiinnostunut ja tavattiin kertaalleen ja heiteltiin mailia edestakaisin skriptistä ja saatiin hänet sitten mukaan. Riia kyseenalaisti melkein kaiken mitä mä sanoin, joka mun mielestä oli tosi hienoa. Ja suuri osa niistä vastauksista tuli vasta sen jälkeen itsellekin, kun hän kyseenalaisti niitä. Osasi tarjota meille tulokkaille jotain, mitä meillä ei ehkä vielä ollut. Riia teki mulle esimerkiksi sitä, että sai mun olon vähän epämukavaksi. Se teki sitä tahallaan, se teki pienillä jutuilla, pienillä kosketuksilla ja muuta mulle semmoisen, niin kuin, tai että se pelasi mulla. Ja mä itse asiassa, mä en ole ennen kokenut sitä kenenkään mun näyttelijän kanssa, itse asiassa mä nautin siitä, että joku tekee mulle sitä, koska mä sain itsestäni irti sit paljon enemmän. Kyllä se siitä, meillä onpi aikaa. Se onpi viisas mies tuo Pertti. Soitte sitä sinne. Mitä se on? Yritti soittaa, mä en saatiinko siellä kiinni. Meillä on nyt 5,5 puhua. Kaivakaa joku puhelinnumero, soittakaa huittisten ABClle, että monen ne on auki ja onko siellä vesikanestereita ja jos on, niin lähtekää hakemaan. No. Täällä on 2 pihakaivoa, mä oon juonut. Tuleeko niistä nyt? Yes. Saatko näistä parannusta? Onko se vielä se Ei siis. Mikä käy tätä?
Ei oo, tuu vettä. Siis niin se tuossa lavuorin alla vai? Siis tuolla vessa, tuollahan sitä on vettä. Me käydään ainakin Tapanilta hakemaan sitä vettä. No siinä. Eihän tuo... Teet siihen solmu. Jännitys tiivistyy. Näin on. Jari Manninen teki täydellisen tupsun. Tämmöisessä elokuvassa, kun päähenkilö ikään kuin ajautuu matkalle, mikä ei ole sen kontrolloitavissa millään tavalla. Niin tosissanne? jotenkin Pertti, mitä Miikka sitten näyttelee, edustaa sitä jonkinlaista selkärankaa siinä. Että se on niin kuin hyvin pitkälle mulle edustaa sitä, mitä kyrsyä on ja mihin kyrsyä menee. Ja se on se voima siellä. Otetaan rakkaudella kehrättyä lankaa ja juoksutetaan sitä läpi katajaisten kiekkojen. Tämä elokuvan Pertti, niin verrattuna tähän teatteriversion Perttiin, niin on mun näkemyksen mukaan vielä moniulotteisempi kuin mitä teatterissa oli. Kyllä mä koen, että tässä niin kuin elokuvassa mä sitten opin tuntemaan sitä hahmoa vielä enemmän. Aina kun on tehnyt paljon teatteria ja sitten kun pääsee siihen kameran eteen, niin totta kai siinä pieni hetki menee, kun muistuttaa tosiaan itseensä, että sitä omaa ilmaisuaan saa laskea. Mutta toki sitten Pertti oli myös hahmona semmoinen, että sillähän on tässä elokuvassa myös paljon tilanteita, missä näytellään kuitenkin sit aika isosti. Että sikäli hauska ristiriita. Että kiitosta myyrät, kiitosta etanat, kiitosta jänikset, kiitosta hirvet, kiitosta peurat, kiitosta kyykäärme. No siis mä en ollut sitä alkuperäistä näytelmää nähnyt, että se niinku aika pitkälle sen tekstin varaan rakentui sitten se Pertin rooli, plus sitten tietysti siihen intuitioon, mitä niinku Mikkasta huokui, kun se ensimmäistä kertaa luki niitä vuorosanoja mun kuulee ja muuta. Ja jotenkin se on niinku huikea tyyppi siinä, että sä vaan haluat katsoa sitä, kun se tekee. Ja se on aina semmoinen pieni kysymys, että olisiko siellä vähän jotain vielä lisää. Vähän niin kuin tulella leikkis tietyllä tapaa. Ei täällä ole edelleenkään kuin 32. Jes, siirtää pihalle saa. No. 100 kuvaa purkissa. Ja ollaan saatu painaa duunia ja nauttii toistemme seurasta nyt viikko ilman suurempia haavereita. Vaikka sekä aurinko että olosuhteet. Muut jutut on koittanut vähän haastaa meitä. Ei ole nujertanut. Meistä on rakentamassa aikamoinen kyrsyalaisten tehotiimi pikkuhiljaa. Nöyrin kiitosta kaikille. Tupsut alkoot. Tupsut alkoot. Vielä ylemmäs täysiä. Terve etukäteen mua. Ihana tukka, hei! Eiks mulla ole? Mun se alkaa pitämään aina. Tuo puku ei sulla, se tulee vähän tommonen reppan. Tää on tämmönen monitoimiasunto, täällä on juhla-asunto, työasunto, arkiasunto. Sitten tulee tätä hatun päähän, niin tää on erilainen juhla. Spessukeissa. Hattu mihin tarkoittaa. Niin hatut. Hatut. Silloin kun ei hattua pääse, niin on todennäköisesti töissä. Sitten kun on hattu päässä. Bileet. Täällä ollaan, musta on tuossa morsian tässä. Kyrsialaiset on valinnut mua tämmöisen ihan jumalattoman hienon hääpuvun. Mun tupsu päässä, sitä kiinnittää vähän tiukemmin vielä. Aiko käyttää jotakin, jos ne kassaa itselleni? Sitten mä joudun tonne alttarille ja nostan siellä hirveän näköinen. Me ollaan tehty nytten 10 päivää leffaa putkeen. Ilman vapaa-päivää, niin alkaa vähän olla semmonen ding dong. Mä menen nyt leikkiin. Joo, kiitos. Severi on semmonen vähän niinku se isoin juntti tässä kylässä. Voi ehkä niin sanoa näin. Että voiko sanoa ilkeimpiä hahmoja ehkä tässä kuvassa ja sen uskaltaa sanoa. Ja siinä sitten Roopena esitteli tätä ideaa ja tollasta ja kysyi, että tarvitsisi vähän jelppiä noissa jutuissa ja mä sitten ehdottelin vähän, että tulko apulaistuottajaksi ja
tykästyi tähän ajatukset junttikauhua ja että minkä takia Suomessa ei ole tehty tällaista aikaisemmin muuta kuin Kuutamosonaatti, joka on hieno elokuva. On. Siinä ei tarvinnut paljon niin kuin puhua mukaan tähän näin, että siinä oli niin kuin jo melkein siinä heti jo ensikättelyllä, että joo, mä oon mukana ehdottomasti. Kyrsyäläisinä on tosiaan tässä elokuvassa myös näitä, jotka oli tässä alkuperäisessä näytelmäteoksessa mukana. On muun muassa tätä Irina Vahteraa, eli naispääosaa näytellyt Minna Helkiä. Ja jotenkin semmoinen olo, että Irina niin jatkaa elämäänsä. Niin tunnistin, että se on se sama Irina, vaikka totta kai Veera tekee sen eri lailla, mutta että se on se sama hahmo ja sama kokemus siellä. Ja oli toisaalta todella mielenkiintoista, kun oli tehnyt sitä Veeran hahmoa, joka kuitenkin antaa sen näkökulman, mihin yleisö samaistuu, kun taas olla siellä kyrsyäläisen näkökulmassa, joka on se, jolle se on se normaali. Se Kyrsyän kaikki outous ja kaikki fucked up jutut, mitä siellä tehdään. Niin oli tosi ihana asettua niinkin lyhyeksi aikaa, mutta kuitenkin asettua siihen näkökulmaan, mikä olisi täysin vastakkainen siihen. Ja tosiaan Kyrsyän kyläläisistä, jotka tässä näytelmässä oli mukana, niin löytyi myös siis Mariaa esittänyt Saila Matliin. Se on hauska yksityiskohta. Ja sitten tietenkin Nea Viitamäki itse. Luulen, että se Veeran kanssa mietittiin jo sen ekan tapaamisen jälkeen sitä, että olipa hahmo. Ei voi jättää ulkopuolelle. Ja mä pitkään mietin sitä, että olisiko Nea, Maija vai Siiri. Ja sitten kun alkoi varmistua toi Maijan roolitus, niin sitten eihän nyt sopi kuin nappipäähän molemmat siihen. On kyllä ihan mielettömän onnellinen siitä, että saatiin Nea myös mukaan. Ihan hirveä. Nyt tuli kyllä. Ei voi kovempaa, et voi. Et mä olin hyvin yllättynyt, kun Roope tarjosi sitä roolia ja jotenkin kauhean onnellinen myös. Ja ennen kuin mä tein sitä Siiriä, milloin se tehtiin, 2015, 16? 16 kesällä. Joo, niin silloin oli ollut 13 vuotta siitä, kun mä olin tavallaan ikinä tehnyt minkään roolin. Niin mua jännitti se tosi paljon, että osaanko mä enää jotenkin olla mitenkään missään roolissa. Mutta se tuli jotenkin kuitenkin jostain selkäytimestä sitten kaikki, kyllä sitä vaan sitten jotenkin nautti siitä ja en mä osaa sanoa. Okay. En mä osaa sanoa. Se on vaan ollut aina mulle niin semmoinen niin jotenkin tärkeä asia. Jotenkin ymmärrys on tosi laaja joka suuntaan ja ei loppuviimeksi tuomitse mitään. Ja oli täysin avoin sille, mikä oli mun visio nyt tästä Kyrsyästä, mitä tehtiin, vaikka se olisi ollut täysin erilainen paikoin kuin hänen näkemys. Kiitos. Ja tää tarkoittanee sitä, että... Vielä yksi. Ei. Joo! Kyllä Nea Viitamäen osuus Kyrsyä elokuvassa on suoritettu. Fuck the shit. Mitä täällä tapahtuu? Kamera ei tunnista uutta korttia. Eikö sitä vanha? Eikä vanha. Yksi kortti toimii. Inhoon tekniikkaa, sen takia mä teen elokuvan nimeltä Kyrsyä, jossa vaan kuvataan ryijyjä ja sammalta ja kaikkea muuta. Se on vähän järkeä. Mikä oli viikon? Liian hätäiset johtopäätökset. Tää on aika crazy projekti. Mä en ehkä ikinä lähtis niinku sillä, jos tähän sanois. Että se miten me tää nyt tehtiin, niin en olisi ikinä ajatellut, että tää tehdään näin. Että tosiaan me nähtiin, Roope soitti, että lähdenkö tekemään, sanoin, että lähden tekemään. No tässä on kässäri, luin kässärin. Tein siitä jotkut kysymykset tavallaan, että niinku, miten tää hoidetaan, miten sä oot ajatellut tämän. Semmoiset kohdat, mitkä niinku arvelutti itteensä, että miten nämä tehdään. Tehtiin
yhdessä päivässä käsispurku. Käytiin katsoa kuvauspaikat sähköpostilla ja Skypellä viestiteltiin hommat ja sitten lähdettiin vaan tekemään. Normaalisti tekee kuvakässärit ja demo jotain, nyt ei demottu mitään. Ja musta tuntuu, että siitä tuli parempi leffa just sen ansiosta, että sitä ei mietitty, vaan se tehtiin siellä hetkessä ja niin kuin tällä kertaa intuitio oli ihan, se jeesas meitä, Roopea ja muakin. Pertin vanha huone, Markus Grönholm. Täällä on ollut semmoinen tunnelma, että täällä on helppo niinku tuoda asioita esille ja niistä voidaan keskustella, saada sitä kautta niinku hommat rullaamaan paremmin. Äänisuunnittelun kannalta tämä kuvauspaikka on todella hyvä, koska tämä on 1800-luvun lopussa rakennettu tämä talo ja tämä miljöö on suht rauhallinen. Kun täällä on vielä niinku asuttu koko kuvausten ajan, niin on saanut niinku poimia sellaisia ääniä, mitä ei niinku tuolla kaupungissa välttämättä tulisi vastaan. Ja sen kannalta on pystynyt niinku miettimään valmiiksi, että tässäkin on esim. Tämmöinen ovi, niin saadaan autenttiset äänet niinku paikan päältä. Saadaan varmasti ne niinku sopimaan tähän elokuvaan ja siihen tunnelmaan. No tälleen kuvaajan näkökulmasta niin ensimmäinen haastehan on tietysti, että ollaan tuommoisessa paikassa, missä ei ole niin paljon sähköä kuin ehkä toivoisi, koska piti kuitenkin valastaa. Ja sitten sieltä meni mun mielestä pari kertaa sulakkeet. Ja varsinkin se eka kerta, kun menin sulakkeet, niin Essi tulee silleen, että nyt ei jääkaappi toimi ja ruuat rupeaa mätäneen ja mitäs tehdään. Ja kuvaukset pitäisi aloittaa ja sitten on vaan silleen, että nyt niin tietää, että se on meidän vika, että me ollaan nyt pamautettu jostain sulakkeet, kun on liikaa lampuja. Siinä oli pikku säätöä piti koko ajan ja kaikkea. Mennään sinne latoon kuvaan ja nyt jostain syystä sähkö kulisi sinne asti ja mikäs tässä on vikana. Se loi semmoiset omat haasteet. Mutta paikkana on ihan mahtava. Ollaan se kerran käyty katsoa se mesta. Se ei oikeasti niinku vaatinut hirveästi lavastusta, koska se oli just niin täydellinen mesta siihen. Moni muu paikka olisi voinut olla silleen, että pitää vetää kaikki uusiksi, että se on vaan niinku 4 seinää. Nyt tehdään se mesta tähän, mutta kun tää oli se mesta siellä, se oikeastaan teki mun duunista aika helppoa. Täällä oli tarvetta minulle. Joo, ääni paikalla. Oli just menossa saunaa, mutta kuuluu vaan. joo, yhtenä kuvauspäivänä yhtäkkiä alkaa kuulua hirveätä kolinaa ja minä, että mitä helvettiä, että täällä keskellä mettä. Luulin aluksi, että joku alkaa remontoimaan jotain tai jotain vastaavaa. Mutta kävi ilmi, että siinä oli sellainen jonkun sortin jäte kautta romulava, johon sitten joku naapuritalon isäntä oli tuomassa omaa roinaansa. Ja sen ajaksi sitten keskeytettiin kuvaukset ja minä sitten ajattelin, että tässä on loistava tilaisuus äänittää tällaista kolinaa. Menin siis paikalle siinä, missä ne laittoi niitä romuja siihen lavalle ja kohteliaasti tietenkin kysyin, että saisiko äänittää tätä teidän touhua. Ja he olivat ehkä vähän varautuneita siinä, että minkä takia joku haluaa äänittää tämmöistä. Ei siinä sitten sen kummempaa. Mie työnsin mikkiä ääni lähdettä kohti ja sain siitä hienot äänet talteen. Jari, ota yksi semmonen raivokas mylväsy. Äänisuunnitteluun liittyviä juttuja, mitä tarvittiin, oli tämmösiä karhun ääntä ja sitten tämmösten metsässä olevien miesten huutoja ja loistavaa. Miesten etsintähuutoja ja olkaapa hyvä. Tulepäin! Pautia! Tonne suuntaan! Tonne! Tänne! Tulepäin! Valitsemaan ne numerot. Otso se siellä. Sitten oli tää
tää Enni Ojutkankaan Kerttu-hahmo, jolle piti jotakin tehdä siihen hänen ääneensä, että saatiin siitä sellainen vähän pelottavampi. Otettiin sitten Savosen Arin kanssa tämmöisiä irtoäänityksiä, että kun siis Savosen Ari on taitava tekemään kaiken maailman demoniääniä sun muita ja sitten ääniteltiin niitä ja saatiin silleen sen Kertun hahmoon lisättyä enemmän tämmöistä yliluonnollista. Auta sitä, tai minä tapan sinut. Ei muuten tappai mut. Auta sitä, tai mä tapan sut niin kuin sä tappoi mut. Twin Peaks on kyllä aika kova. Se on niinku kaikessa oikeastaan tuntuu, että mitä tekee, niin jos saisi jotain pikku Twin Peaksia siihen. Sitten tulee hyvä ja Kummiselässä on aika vahva. Sitten siellä Kummiselällä on semmoinen niinku tumma valo tuossa silmien kohdalla, ettei oikein tiedä, että pääse sen sieluun kiinni. Niin mä ehkä hain vähän näille kyrsyäläisille semmoista samanlaista, että koitti sen irinan sieltä nostaa jotenkin eri lailla. Ja onhan se, niinku, mitä tuossa on jengi kommentoinut, niin on se aika semmoinen rujo. Et pitihän siinä olla semmoista suomalaista rujoutta. Tämä elokuva itsessä on tosi paljon sitä, mitä haluaisi tehdä tulevaisuudessa ja rakastan tämmöistä psykologista kauhua, niin siinä mielessä tätä oli erittäin miellyttävää tehdä. Halusin lähteä haastamaan itseä ja tekemään ihan täysin omanlaista ääntä tai tämmöistä, että en hirveänä hakenut mitään vaikutteita tietoisesti ainakaan, että kaikki mitkä on mahdollisesti vaikuttanut tuohon, miltä kyrsyä kuulostaa tai mitä tehokeinoja siinä on käytetty, niin ne tulee vaan kaikista niistä, mitä on ammentanut vuosien saatossa kauhuleffoja ja tämmöisiä. Siivoja. Ainoa kuva, leikata niitä, ainoa kuva, missä meitä näkyy on nämä. Niin, tai meikin opi aina väleihin. Kiitosta. Tässä vaiheessa haluan kiittää Kyrsyä työryhmää ja sattu nyt kolahtaa nämä drinksut senkin puolesta niin kuin oikeaan hetken, koska nythän ollaan kutakuinkin puolessa välissä tätä suurinta kuvausrupeamaa ja osa on ehtinyt jo purkittaa omat otoksensa ja mun mielestä tämä malja on tälle matkalle, mikä on nyt tullut puoleen väliin ja tällä samalla flowlla tai energialla tai tällä halulla, niin tämä matka se loppuun asti. Uhu. Kyllä. Yes. Yay. Yes. Se ei tee meistä pahoja! Kiitosta. Herkkua. Kiitos herkkua. Naamo. Joo. Sitä voi aina fiksata, jos ei se taho pyssyy. En ikinä kuseta ketään. Paitsi nyt joskus. Ei mähän tekee. Joo, kyllä te jotenkin saa onnistua. Joo, ei saa mallalla. Kuuluu action ja nyt. Eli suullinen. Joo, ja sitten kielellä stoppaa se, kun se on tuolta näin. Joo. Ei puhalle saa. Näyttääkö joku muu nyt? Kautta suo. Nyt lähtee. Yes. Yes. Näyttyykö lähde kotiin? Nyt lähtee. Yes. Vielä. Yes. Noniin. Tää on 3, 2, 1, nyt. 3, 2, 1. Nyt! Yes. Donuts.
No onhan se Mauno-kohtaus sellainen, että mä tiesin, että se tulee olemaan aikamoinen läjäys. Morjesta, Pimppi! Ja toisaalta mulla oli sellainen olo, että se tarvii se elokuva just tollasen rysäyksen ja se tarvii sen kaiken. Ja sitten se auttoi mua taas eteenpäin ton Maarian kanssa, että mä ymmärsin myös sen, että mitä se Maaria haluaa, miten se näkee Maunon, miten se niinku katsoo sitä. Irti siitä! Irti siitä! Irti siitä! Irti siitä! Kun sitä ei ollut just demottu, sitä ei ollut kuvakäsikirjoitettu oikein mitenkään, niin se, että mitä sä teet action-kohtauksen lennosta. Se oli ehkä semmoinen haastavin ja niin näki vaan, että Roopella käy se koko ajan, että miten mä leikkaan ja sitten itellä käy koko ajan, että mitäs kuvia se Roope vielä tarvii tähän. Kunnes se saatiin ihan kunnolla purkkiin. Ja sitten niinku Veeralle, siellä taisi olla seuraavan päivän niinku parikymmentä mustelmaa, että niinku teki pahaa aina pyytää, että ottaisiko vielä yksi luku. Se yllätti mut itsekin, miten sitten tuossa elokuvassa oli kohtauksia, jotka oikeasti vaikutti psyykkisesti. Esimerkiksi tämä kohtaus Maunon kanssa, pihalla painiminen, kun se oli jatkunut 3-4 päivää se, että mun hahmo yritetään raiskata. Ensinnäkin kun sen tekee hyvä ystävä, niin se oli kummallinen kokemus. Siinä alkoi ihan oikeasti tuntea niitä tunteita, mitä varmaan semmoisessa tilanteessa sä tuntisit, että sitä alkoi niin kuin raivostuttaa, sitä alkoi vihaa miehiä, mikä oli kummallinen tunne. Ja sitten sitä vaan jotenkin toivoi, että tämä olisi ohi, ja sitten sitä suuttui vähän ohjaajalle, kun se ei antanut vaan niin kuin mennä sen läpi, vaan että otettiin uudestaan. Ja sitten kun siinä oli se, että oli tosi kylmiä päiviä silloin ja se maa oli vähän semmoinen routainen ja tuli oikeasti ruhjeita, niin se vei oikeasti voimat. Ja sitten mä luulen, että musta on muutama otto semmoinen, että mä oon ihan oikeasti niin kuin luovuttanut, että mä en ikinä ajatellut jotenkin, että kesken kuvaussettiin, kun kamera käy ja muuta, niin tulisi sellaisia epätoivon tunteita. Ja mä uskon, että tämä meni myös toistepäin. Mä myös näin, että Jarilla ei ollut enää kivaa, että se ei ole Jaria, että se yrittää raiskata 4. päivää putkeen jonkun tyypin. Niin siinä tuli vielä sekin semmoinen ristiriita, että me oltiin ystäviä, haluttiin tukea toisemme, mutta me vihattiin kummatkin sitä hetkeä jotenkin niin paljon. Että se oli varmaan yksi semmoisia tosi jotenkin rajuja, että olisi tämä nyt seuraava aste sitten näyttelijöydessä, että alkaa oikeasti tuntea näin järkyttäviä olotiloja vai oliko se vaan jotenkin niin aito hetki sitten, en tiedä. Mun tyttö Minttu oli silloin 3-vuotias ja me ajettiin autolla johonkin, hän istui takapenkillä ja mä ajoin sitä autoa ja Minttu morjesteli. Niin, morjesta lamput, morjesta puut, morjesta jotain, morjesta pimppiin. Ja sit mä ajattelin, että mistähän toikin tuli ja... Kyrsä 60A, Otto 1. Olkaa hyvä. Morjesta, Pempen! Yes. Musta se oli hieno. Morjesta pimppiin. Niinku että... Morjesta, Pempen! Jes, kiitos. Eikö tää kauan? Tää on paras. Kiitos. Kun terve ja etukäteen moi on Mintun repliikki. Että hän tervehti kummi. Ei kun ei ne ole Mintun kummeja, ne on Mimosan kummeja. Mutta kuitenkin meidän kavereita tervehti näin, että terve ja etukäteen moi. Ja mun mielestä se jo sisältää kauhun siemenen. Tarinan idea lähti siitä, että mä olin just muuttanut täältä pääkaupunkiseudulta Hattulaan, Hämeenlinnan lähelle, pieneen kylään, tekemään omaa työtäni, joka oli lastentarhanopettajan työ. Ja työhaastattelussa mulle luvattiin paljon asioita ja kerrottiin paljon asioita ja
sitten kun hommat lähti rullaamaan, niin ne ei ollutkaan ihan sitä, miltä ne kuulosti siellä työhaastattelussa. Samaan aikaan Metropolia ammattikorkeakoulussa mun piti kirjoittaa projekti, käsikirjoitusprojekti, ja mä päätin, että mä ruodin nyt tämän trauman siinä käsikirjoituksessa, ja näin syntyi Kyrsyä. Tarina ihmisestä, joka matkustaa tuntemattomaan, jossa hänelle on luvattu asioita, jotka osoittautuu täysin erilaisiksi kuin mitä ne on näyttäytyneet. Tilanteethan eskaloituivat siten, että joko pidät turpas kiinni, poistat ikään kuin kielen itseltäsi, tai saat kenkää. Ja nyt! Jes, kiitos! Hei, tehdään siihen sillä lailla. Mä halusin tehdä siitä uskottavan niin, että tämmöinen voisi oikeasti olla totta. Ja niinhän näitä kai onkin tämän tyylisiä kyliä vähän Suomessa. En nyt sano, että Kyrsyä, mutta tämä elokuva käsittelee monella tavalla mun mielestä myös tabuja, semmoisia asioita, että niistä ei niinkään puhuta. Ja niitä mä halusin, en alleviivaten, mutta tuoda sillain kivana jatkumona, että kun sä astut Kehä kolmosen ulkopuolelle, niin maailma voi myös olla erilaista. Yksi juttu, mitä ei ollut siinä alkuperäisessä näytelmässä, niin oli tää Hiljan hahmo. Jotenkin mä halusin vaan tuoda sinne vähän enemmän ihmisiä kuin sitten tämän aamiaispöytäseurueen. Ehkä niille, jotka elokuvaa on nähnyt, niin voi sitten toi vähän taustatietoa valottaa sitä, tai niinku, että siinä saattaa olla joku yhteys siinä, mikä alun viimeisen maisemakuvan lopussa tulevalla huudolla ja sitten Hiljan hiljaisuudella elokuvan läpi on. Että Jes, eli tänään me kuvataan tuo yläkerrassa ja käydään vähän nyt turvallisuusjuttuja läpi, koska siellä on sahanpurua lattiana ja ihan saatanan kuivaa, joten pitää kiinnittää erityistä huomiota tänään oloihin ja muuhun toimintaan. Se osuu nyt se kova kohta niin kuin sinne eteen liikaa. Alunperinhän tämä elokuva piti olla tosi pieni. Mä ajattelin, että jos mä saan 5-6 tonnia jostain kasaan, niin tää kuvataan meidän mökin takamettissä ja rakennetaan itse pressuista teltat. Ja sitten jossain kohtaa valkeasti niin, että ei se ehkä ihan niin meekkä. Ja niin oli myös tämän päälokaation suhteen sitten, että katoin kaiken maailman niin kuin maatiloista ja mökeistä ja huviloista, että pystyisikö tämmöisiä vuokraa ja mihin hintaan. Ja sitten törmäsin tämmöiseen paikkaan, missä ensimmäisenä oli niin kuin tämä idyllinen lampi, mikä on melkein se sama kuva, mikä on elokuvan tunnin kohdalla siinä, kun he istuu Irina ja Maaria siinä veneessä ja kattelee sinne lammelle. Ja oli, että ei perkele, tuo mä haluan ainakin kuvata ton. Sitten rupesin katsoa, yhdessä niistä kuvasta oli yksi ihminen siellä. Ja että
ei saakeli, että näyttää tutulta. Mutta en niin ihan täysin saanut mieleen. Sitten katsoin yhteistietoja ja sekin kuulosti tutulta. Ja sitten käytiin Facebookia ja huomasin, että mun rakas ystävä Matvei Ojensuu, joka tässä leffassa näyttelee sitten toi bussikuskia, niin hänen äitinsä ja sitten äitinsä nykyinen mies olivat tämän kantatalon omistajia ja oli saanut sen pari vuotta sitten haltuun ja puhelimen siltä seisomalta käteen ja varmisti asiaa. Ja sitten viikon päästä oltiin syömässä ja ottamassa ensimmäisiä kuvia. Totta kai elokuvassa on tyypillistä, että yhdistellään paikkoja ja niin kuin luodaan se illuusio asioista, mutta meille oli Veeran kanssa tärkeää se, kun lähdettiin tuottamaan tätä, että voitaisiin luoda semmoinen fiilis, kun edellisissä elokuvissa on ollut esimerkiksi Vanissa ja ollaan vähän niin kuin tämmöisellä leirimatkalla tai se on niin kuin jaettu kokemus sekä silloin, kun kamera on kiinni, että silloin, kun se on päällä. Ja mun mielestä onnistuttiin siinä niin kuin todella hyvin, että saatiin elää kuin perhe ja saatiin katsoa ne aamupalasta niin kuin sinne yön pikkutunneille niin kuin ne päivät ja jotenkin jakaa se matka. Ne on semmoisia jälkiä, mitä tämmöistä projekteista jää, mitä ei loppujen pystyisi rahalla ostamaan mun mielestä. Tehdään nimiä. Hautoi. Tapani tulee tohon. Sitten siellä aletaan linkkuveittely. Hiiroa. Noin. Olisiko näin? Hyvä. Tummempaa mutaakin tuli heti siinä. No. Tää ei tuu klappaa minkään kanssa, koska se on pimeä tai joku on karkumassa kalkana. Iso ongelma nyt sen kanssa. No, se on vaan, ei sitä nytkään voi tehdä, niin sitten katsotaan illalla. Hei, noniin. Hei. Valmius. Jälkiklappi. Käy. Ota askeleet taakse. Askeleet taakse. Veera, ole hyvä. Poikki. Vittu. Ota selkopaikka. Ja alusta koko juttu. Ja käännyt siitä vaan takaisin. Ole hyvä. Ole hyvä. On vielä pilveä tuossa. Voi tulla ihan just. Veera, ole hyvä. Tule vaan. Nyt nopeasti alkupaikka vielä. Jes, Roope, mene vaan sinne ylös. Kyllä siellä on. Yes! Fuck yeah! Irinan hahmo se oli vähän semmonen ehkä mulle ärsyttävä hahmo alkuun. Tää oli varmaan koko ajan. Mulla on aina vähän semmonen suhde mun rooleihin, että kun aina sanotaan, että sun pitää rakastaa sitä hahmoa, ketä sä näyttelet, niin mä en tiedä, onko se ihan totta. Mun mielestä siinä pitää olla muitakin tunteita sitä kohtaa. Mulla yleensä se menee sitä kautta, että mua vähän ärsyttää ne hahmot tai niissä on jotain tosi vihastuttavaa. Ja mun mielestä Irinassa oli jotain vähän semmoista niin kuin luotaan työtävää, mutta mikä kuitenkin sitten kiinnosti mua. No silleen nuori tyttö, joka etsii omaa suuntaansa ja muuta, niin onhan siinä sitten niin kuin tosi paljon tarttumapintaakin, että Irinan hahmohan on tavallaan tiivistys tämän ajan nuoresta ihmisestä, että koko ajan on vaikeampi löytää omaa paikkaa, koko ajan vähän vaikeampi löytää töitä. Tai ihmiset on ehkä yksinäisempiä kuin ennen ja muuta. Ja tässä oli kaikki niin kuin tämmöiset jotenkin tiivistettynä tässä hahmossa. Niin mä jotenkin lähdin ehkä lähestyä sitä hahmoa jo silleen, että tämä on tätä aikaa, tämä on niin kuin tämä jotenkin stereotypia tästä ajasta ehkä. Varmaan kaikki jätkät on lukenut tätä. No mäkin oon lueskellut sitä, se oli tossa pöydällä. Siellä. Niin mä oon ainoa, joka ei ole nähnyt sitä orgasmia. No mä katson. Nyt katsotaan. Meidän pitäisi nähdä taulu. Kuka oli mikään. Testaa millainen orgasmityyppi olisi. Satana eka sivu. Siis Veera täydentää mua niinku myös elämässä, mutta niinku jotenkin se konkretisoituu sitten vielä tollain elokuvasetillä osittain hänen ammattilaisuuden takia, mutta myös niinku työhistorian takia, että jos mä oon tinkimätön ja kovapäinen, niin Veera on sitten ehkä periksi antamaton ja hyvällä tavalla perfektionisti. Tästä voi puhua isomman perheen elokuvana, mutta kyllä tämä niin kuin meille oli meidän semmoinen niin kuin repäsy. Yes, kiitos. Poikki. Reetta, meikö laittaa sen toiminnut tällä, että on vaan tommonen, että tarvii saada lisää. Avataan se koko lakana. Siinä tarvii olla niinku just tämän Veeran päänasento on tässä tosi tärkeä nyt, koska sitten paljastuu, että sillä huitaan.
Yes, ja valmius. Ja ole hyvä. Käy! Saaran hahmo Maria, itse asiassa Saaran kanssa oli tosi mielenkiintoisia keskusteluja siitä, että mitä se hahmo voisi olla, ja jotenkin oltiin alusta asti tosi samalla sivulla siitä, että se on se jollain tavalla se, mitä molemmat voimat vetää puoleensa, että toisaalta se, mitä ulkona on, ja sitten toisaalta se, mikä Kyrsyällä on hyvää, mitä ulkona ei ole. Keskellä vielä. Ja siitä alas. Yes, kiitos. Saaran kanssa työskentelyssä oli ehkä siistein se, että sille sai tiputtaa niitä juttuja, mitä oltiin keskusteltu vaikka pari kuukautta sitten, ja sitten vaan, että tämä on nyt se kohtaus, että muista se juttu, mistä puhuttiin, ja se vaan poimii ne jutut ja tosi hienosti veti roolinsa. No mulla kaikki roolit lähtee, mä lähden työstämään asioita kuin esimerkiksi minkälainen maailmankuva sillä on. Mä esimerkiksi sinä vuonna lopetin lihansyönnin. Mä päätin, että tää on sellainen asia, että Maaria luultavasti rakastaa kaikkea, myös eläimiä, ja se ei syö eläintä. Ja se oli ensimmäinen asia, mä haluan muuttaa mun elintavat niin, että mä alan myös fyysisesti näyttää siltä ihmiseltä, mitä mä aion esittää. Ja sitten piti vaan kaivaa koko ajan vähän syvemmälle ehkä. Sitten loppuviimeksi, mitä tein, tietysti mä värjäsin mun pään ja tein sellaisia ulkoisia asioita, mutta sitten ne ihan viimeistä kertaa ehkä kliksahti mulle sitten mun roolihahmon vaatteet päälle. Sitten mä tiesin, että tää on Maaria täältä. Saara, Elina, olette suorittaneet osuutenne elokuvassa Kyrsy Tough Land. Yeah. Aika lähelle ja... Siinä oli jotain kunnon independent-meininkiä siinä meidän asumisessa, kun meillä ei ollut suihkuja. Me oikeasti peseydyttiin pienessä saunassa kaikki joka ilta ja käytiin huuhtelemaan itsemme lammessa, jossa sitten selvisi, että se on kyylampi, että se on täynnä kyykäärmeitä. Plus kun mä seisoin yhden kuvauspäivän siellä pohjassa, niin siellä oli myös hiilimatoja. Se, että sä asuit niiden ihmisten kanssa, joiden kanssa sä työstit, niin teki niistä siteistä ja siitä, mitä siellä uskalsi tehdä kuvauspaikoilla, miten paljon sä uskalsit ottaa riskejä, niin se teki siitä niin paljon helpompaa. Et mä edelleen ajattelen, siis mä oon tehnyt elinikäisiä ystäviä sieltä kuvauksesta, että se on yksi asia, mitä mä tuun aina miettiin. Että toi lopputulos on tollanen ja toi elokuva on tollanen, mutta sen lisäksi mä sain ton kokemuksen. Se on aika huikea juttu. No siis mähän tulin sinne silleen, että mä en tuntenut ketään muuta kuin Roope ja Veeran. Ja sit siellä on varmaan parhaimmillaan se 20 muuta tyyppiä, ketä mä en vaan tunne. Ja musta tuntuu, että silleen kun sen 3 viikkoa oli siellä teidän kanssa, niin se toimi just semmosena, että se sit niistä tuli porukkaa. Tosi hyvä nyt, että kaikki liikkeelle. Otetaan yksi vielä sen takia, että vähän... Naulista kaikille, mä en halua nähdä tätä. Kiitos, että päästään voitsi. Mä vähän luulen, että noi kaksi on kuule ruskeiden reikien ritareita. Mitä ne on? Ruskeiden reikien ritareita. Hyi helvetti! No. Mä oon saanut tehdä töitä monen näyttelijän kanssa, mutta yksi parhaimmista oli meidän lammasnäyttelijän kanssa, joka oli ihan uskomaton tulkitsija. Näyttelijäkoulussa usein sanottiin, että jos pystyt välttämään, niin älä ikinä näyttelijä lasten tai eläinten kanssa, koska se on maailman vaikeinta. Ja näin ohjaajan perspektiivistä voin todeta, että on vielä vaikeampaa. Että se lammaspäivä oli ehkä yksi vaikeimpia päiviä. Se oli pääkuvausten aikana se viimeinen kuvauspäivä, kun mentiin
Hei, mä poistuin ekaa kertaa tontilta 3 viikkoa. Mä en edes muistanut, miltä Audon kyydissä tuntuu. Lammaskohtaus. Roope sanoi, että tuossa on tommonen farmi lähellä ja siellä on vähän lampaita, että mennään kuvailemaan. Mutta siinä oli vähän se ongelma, että se oli tosiaan siis oli paljon lampaita, iso tila, tosi jees, ei siinä mitään. Sitten saadaan se yksi lammas siihen, se oli pakko köyttää siihen, että me saataisiin tehty se kuvakohtaus tässä. Sitten siinä käy silleen, että kun se on sen lauman johtajan tai jonkun, niin se rupeaa riahussin kauheasti ja sitten haluitte muiden luokse, että se ei sitten niinku tullut semmoista rauhallista juttua. No sitten oltiin ihan, että mitäs tässä nyt tehdään. Päätettiin vaan, että niinku näyttelijät tohon, katsotaan mitä tapahtuu. Mikko! Tuli pikkuhiljaa ne lampaat sitten tuli vaan siihen, niin rauhoitettiin tavallaan se tilanne. Ja odotettiin kärsivällisesti vähän niin kuin luontokuvaajat siellä, koska se tulee sitten vaan mahdollisimman pitkällä putkella sieltä kaukaa, että mä häiritsen niitä lampaita. Mulla on sellainen olo, että mä niinku pelästytin aina ne jonnekin. Se meni sitten kuitenkin niinku elokuvasta näkee, niin se meni tosi hyvin. Sen nimi on Pipörri. Kiva nimi. Teillä on koko tuotanto niin omasta takaa. Voi saada 10% ottaa siitä takaisinpäin sillä, että se ei ole ihan niin kyllä. Okay. Siitä kerätään villaa meidän urakkaa varten. Siitä kerätään villaa meidän urakkaa. Sano kerätään. Vittu haista paska. Muuten ihan täydellinen. Saatana. Samanlainen keritä. Siitä kerätään villaa meidän urakkaa varten. Teillä on koko tuotanto. Piiperys. Jotenkin sillä ei tarvi niinku yhtä korkealle yrittää mennä, mutta sillä toi. Ja sillä lailla niinku, mä löydän sut, tiedätkö? Ihan pikkusen hätää siihen enemmän, mutta voit pitää vähän taukoja, siinä ei tarvi niin intensiivisesti. Yes. Itse toi hyvä. Ottaa mädät syötistä. Vääristä sienistä tulee hassua olo. Sitten kun kuvattiin busseja, niin olikohan meillä 8 aamulla starttia. Mä olen laskenut sillä, että jos 2 tunnissa saadaan kuvattua aikalainen bussikuvat, niin 9 vielä setattiin kameraa siinä lokaation pihalla ja se oli täynnä mutaa ja se oli niin nopealla aikataululla valittu se kuvauspaikkakin ja muuta, että ei oltu saatu selville, että kuka sen niin kuin hylätyn talon edustan omistaa. Ja sitten kun saatiin kameraa ja kautta laulaa, niin sitten sieltä tulee susikoira ja joku vanha poliisisetä huutaa, että mitä piip te täällä teette, ja jouduttiin siitä siirtymään ja ei saatu sitä bussia liikkumaan siitä, koska sateen takia se oli uponnut siihen. Ja nyt on päästy jatkamaan matkaa. Sitten sade onneksi vähän hellitti. Saatiin kuvattua ne kuvat, mitä oli tarpeen. Ja sitten me käytiin vielä kuvaaja ja muutaman muu henkilö kanssa kuvaamassa sitten ne bussien ajokuvat sitten viimeisenä kuvauspäivänä. Että oli aika tahiminen. Yes. Kyllä. Yes. Hyvä. Nonni. Mitä tuntuu? Mä menossa nyt möppaariin. Ai niin joo. Ai niin.
Sen takia mä tulin sinne ylös. Mä pyyhkää unohtaa, tätä mä vietetään. Sä otit ne mukaan. Joo. Hyvä. Yes. Näkemiin. Kiitos. Saatana. On se tuottaja paikalla. Niin, tämmönen käsikirjoitus. Se voi olla ihan hyvä kuvauksessa olla mukana. Että... Ymmärrän kyllä se. Näkö siihen nettiin? Tehdään varuiksi nyt vielä pari variaatiota. Miten pitää? Mikä on järjestelmä? Ota silmä käteen ja katso. Mikä kävi siellä raskaaksi oli se, että oli tosiaan niin kun tehtiin isoja ulkokohtauksia, kun oli kesäkuun alku ja voisi kuvitella, että sää on silloin ihana, mutta ei Suomessa. Oli pari semmoista päivää, että oli tosiaan +3 astetta ja sitten me yritään siinä pihalla, niin sitä oli aivan umpijäässä välillä. Mä vedin koko roolin aika lailla paljon jaloin, niin se oli aika kivuliasta ja oli aika kylmä kesä, niin sitten se, että sitä juoksin metsissä pitkin maita ja mantoja koko kesän ilman kenkiä ja ilman vaatteita, niin se alkoi tuntua raskalta oikeasti. Ja sitten varmaan ihan tämä finaalikuva, tämä kielenleikkaus, niin se oli kans yksi semmoinen raskas kohtaus, koska mulle työnnettiin tekokieli suuhun, mutta mun piti niellä sen pää, että se olisi oikeassa kohdassa, niin se oksennusrefleksien määrä siinä vaiheessa, kun sä tehtiin 70 ottoa putkeen sitä kielenleikkausta, niin se alkoi oikeasti oksettaa. Mikä on varmaan myös hyvä sitten lopputuloksen kannalta, että se oikeasti oksetti. Jotenkin tommoset kuvaustilanteet, kun lähdetään kuvaamaan johonkin jorpakkoon porukalla, niin ei sitä pidä valittaakaan. Se on niin uniikki kokemus, se niin kuin koko kombo, että ollaan metsän keskellä ja meillä ei just ole sitä suihkua. Me saunotaan ja peseydytään jossain lammessa. Sääilmiöt saattaa olla mitä sattuu ja... Sikaretti. No kyllä ne sit siellä näkyy periaatteessa. Kun sä lähdet sellaisiin kuvauksiin, niin se on niin kuin yksi iso seikkailu itsessään. Siellä on yksittäisiä tapahtumia varmaan todella älyvapaita, varsinkin siinä vaiheessa, kun ollaan 3 viikkoa kuvattu 16 tuntia päivässä. Ihmiset on ihan sekaisin. Testasin yhtä juttu. Se oli huono idea. Sanottu vielä jo. Siis ei ollut. Kaikki mitä me teen jo. Mut sit mulle se on kaikista hauskinta just se niinku koko kombo. Valehtelisin, jos sanoisin jotain muuta kuin, että olo on väsynyt. Että on aikamoisen siivun vienyt, varsinkin niinku henkisesti tämä prosessi. Mutta sitten taas toisaalta ne on niin ylpeä siitä, että lähdettiin tätä elokuvaa tekemään ja siitä, että tämä on vielä se ensimmäinen elokuva, minkä mä oon saanut tehdä. Ja että se niinku edustaa niin monella tavalla mua ja sitten myös tätä meidän niinku isompaa työryhmäperhettä. Tulisi mä enää vituusti oksettavampi. Ei tarvi niinku liikaa kikkailla silleen, ettei näytä näitä yhtään. No tossa on jotain vitu tuulihattuja. Tässä on kahvia. Tässä on Nero. Minä. Tai missä mä?
Missä täällä? Sun takana. Ei siellä näe ketään. Anna. Mutta yllätyin siitä, että miten loppuviimeksi sitten kun pääsi sinne kameran taakse ja näki, että mitä tarvii tehdä tiettyjen kuvien eteen ja muuta, niin sit ehkä saat tulla tämmöinen aika tinkimätönkin hahmo itsestä esiin tai jotenkin sillä, että se oli hyvin erilaista, mitä olisin kuvitellut. Yes. Kyllä se olisin. Here, we need to do this rope, this separately. Yeah. Yeah. Can I try it? Yeah. Oh, it's fine. You make like black eye to your... Yeah. Kuessa messut. Roopa on ollut ehkä ankarin ohjaaja, mitä mulla on ikinä ollut. Hermoja raastunin. Mutta se on varmaan, Roope tietää, että sillä on tavallaan oikeus repiä musta niin kuin kaikki irti. Niin sitten varmaan se myös oikeasti näkyy suorituksissa, että musta on niin kuin saatu paljon irti, vaikka se sillä hetkellä onkin ollut aika niin mielenkiintoista hommaa. Joo, se on tinkimätön ohjaaja ja se on varmasti semmoinen puoli, mikä on tosi hyvä juttu, mikä tulee näkymään. Ääni! No Mikko vähän aikaan pois. Ääni käy! Janne Markus Katila. Elokuvassa The Collector. Tää on tämmönen äänimiehen työkalu. Tätä pidetään vaan tässä. Ollaanko me kuvattu? Me on kuvattu tätä taas, missä toi Inkeri konttailee tuossa sitten etsii niitä saksia. Niin, siis tää on vikakohtaus. En oo itse tiennyt kaikkia niitä vastauksia koko ajan, mutta se, että on niin moni ihminen ollut tukena ja sitten taas luottanut niihin vastauksiin, mitä mä oon osannut antaa, niin se on tehnyt aika kiitollisen olon mulle ja aika etuoikeutetun. Suomessa tehdään 16 elokuvaa vuodessa, joista 1,5 elokuvaa sitten on tämmöisiä elokuvia, jotka tulee julkisen rahalaitoksen ulkopuolelta. Ja se, minkälainen kurssi tämmöisillä elokuvilla on tällä hetkellä Pohjois-Euroopassa, niin, ja se, että mä saan olla osa tätä murrosta, niin olen voittaja. Näytös on loppuun myyty, mikä on fucking amazing, mutta se on myös niin pelottavaa kuulla yleisön reaktio ja toivoa tietysti, että kaikki niinku menee niin kuin pitää, mutta Pieni ihminen menee sitäkin hiljaisemmaksi, kun näkee, että viimeinen lippu myydään. Tää on joku suuri alku ja toivotaan, että säilyy hengissä vielä näytöksen jälkeen. Yes, me mennään.
Pitääkö sinne? Kiitos. Tässä siitä mennään. Lopussa niin sanotusti. En mä tiedä, mä oon vaan vittu sanat. En pärjännyt viimeisen 20 minuuttia tuskaltaa sitä sanoa, että tää elokuva on kuvattu, mutta kyllä se on nyt kuvattu.